Tervetuloa uuden videon pariin. On uimaan menossa märkäpuvulla. Tuli semmonen hankittua 2020. Niin menen tuohon Äijälänrannan asuntomessualueen kerrostalojen läheisyydessä olevan. Siinä on laituri, niin siihen menen uimaan nyt. Märkää sateista on, että lähden uimaan, niin ei ainakaan enempää kastu ja se märkäpukukin löytyy. Tällainen tuli hankittua 2020, kun oli edellinen vammakausi ja leikkaus, sitten vähän sitä triathlonia tuli harrastettua, niin silloin täällä on tää vettä niin täällä. Ei ollut käytöllä kyllä ollenkaan varmaan 3 vuoteen, mutta nyt ajattelin ja tosiaan tässä on hyvä se, että tää lämmittää, kylmemmässäkin vedessä tarkenee uida, plus että tää kelluttaa, kaksi nää asiaa, niin auttaa vähän huonompi kuntoistakin uimaria. Silloin tuli hakittua märkäpukua ja hyvät lasit ja kaiken näköistä, että nyt ne on sitten odottamassa uudelleen käyttöä. Ja vielä pitäisi löytyä toi uimalakki, kirkkaan värinen, niin ei moottorivenet tai muut käytännössä ja päällä. Tällä kokoonpanolla sitten tonne veteen. Pitäis tähän johonkin muovipussia, kamat ja sitten tonne päin uimaan. Vähän taas GPS-kellostakin vielä. Selvä. Siellä oli vajaan 1,5 tunnin lenkki, 28 minuuttia meni aikaa, 1300 metriä uintia, syke 108, märkäpuku uintia. Haluan vielä mainita, että tähän kannattelee myös sen lisäksi, että lämmittää märkäpuku ja näin poispäin.
Ihan jees. Ja kyllä käsissä hirveästi puhtia uimiseen. Enemmän pitäis vaan reenata uintia, niin se rupes kulkemaan. En tiedä, tulisiko tästä miehestä vielä triatlonistia tänä kesänä. Mitä sanot? Pistä kommenttia, jos pitäis joku triatlonkisa tänä kesänä vetää. Aurinko tuli kyllä nyt komeesti esiin. Että vois vaikka käydä äänestämässä tänään. Meinasin jo, että jätän välistä, jos vettä tulee. Mutta triatlon vehkeet, uintivehkeet, ihan hyvät lasit, lakit, märkäpuvut, YM. Että sen puolesta kyllä vois vaikka jonkun triatlonkisan vetää. Oli siellä Kiminki triatlonissa Karstulassa silloin 2020, kunhan se oli. Se on semmoinen maalaistriatlon uintia vai joku 300 metriä. Mutta katsotaan, missä vielä intoutuisi. Uida pitäisi enempi. Juoksia ei kyllä opi ihan tosta noin vaan uimaan. Et enempi se on, että käsistä pitäisi löytyä vähän puhtia enempi. Tässä toi puku pois päältä vielä. Pitäis kisassa lähtee alle puolessa minuutissa pois. Tuossa näkyy dataa vielä yhdellä näytöllä Garminin kellolle. Vähän sykekin tuosta tuli näkyviin. Hyvä. Sitten vaan autolle ja pitää toivoa, että jo parkkisakko on tullut. Siinä oli ei ollut paikkoja. Varsinaista autopaikkaa. Täällä on tää Äijälän tuolla toi Finlandia maratonin reitti. Se on työn alla, kun sitä levennetään, niin siinä oli se mun vakiotyö uimapaikka tuolla. Muuten asun tuolla päin, niin se uimapaikkakin oli tossa. Mutta tulin tähän Äijälän rannan asuntomessualueen läheisyyteen rakennetulle laiturille. Tästä lähdin tällä kertaa uimaan. Uuden videon teko sitten seuraavaksi tän kyltin edestä. Morjesta, morjesta.